No niin, me ollaan taas vaihteeksi täällä Kalliomäen Ullakolla ja täällä olisi tarkoitus viedä tätä lisäeristystä hiukan eteenpäin. Tossa on tommoista Huntoni Nativo puukuitueristettä. Sitä kun oli edullisesti saatavilla, niin tuli hankittua tommoset. Oliko sitä 6 paalia tossa, ettei sillä ihmeitä tehdä, mutta tarkoitus olisi keittiön tai tupakeittiön päädyn puolta sitten eristellä, että lähdetään katteleen siellä sitä eteenpäin. Eli tuossa on välissä toi tommonen pieni tuulikomero koppi ja tai keskellä siis tätä tupakeittiön päällistä, ja tuohon olisi nyt sitten tarkoitus reunaa eristää lisää. Tässä ulkoreunalla on jo paksumpi kerros, mutta tuo on tuosta nyt ihan semmonen, ettei siinä ole joku 14 senttiä, jos siitäkään, että tämähän pitäisi ihan kautta altaankin saada paksummaksi tämä eristys. Käytännössä siis vähintään tuolle tasolle, kun tuossa on tuo lattia tämän ullakkokomeron osalta. Sitten alkaisi olla jo jonkinnäköinen eristys tässä. Ja näiltä kohdin tässä on joku 10 senttiä eristystä, ettei ihmekään, jos lämpö vähän karkaa. Että lähdetään näistä heikommista kohdista liikkeelle, katsotaan mihin tuo riittää. Sitten kierretään tästä tonne toiselle puolelle ja sama juttu siellä sitten, mutta ei siinä, lähdetään tästä liikenteeseen. No niin, tää on tätä tämmöstä Huntonin tosiaan puukuitueristettä. En ole tätä oikein itse ennen käyttänyt. Voisi sitä hiukan möyhentää tuolla laastisekottimella ja sitten levitellä käsin. Tää on niinku käytännössä puhallusvillaa, mutta tästä mä saan parhaiten purettua tästä. Joo, paljon on kyllä liian täynnä varmaan, se tässä nyt on niinku ongelma. Kato, jos lähtisin tätä nyt tästä vaan kippaamaan tonne. Tehdään pienempi satsi seuraavaksi. Pakko sanoa kyllä, että kyllä tämä kutterilastu on mukavampaa tuotetta. Mutta jos tämä nyt tällä lailla tähän vaan möyhäntäisi sitten, niin ei se ehkä optimaalinen ole, mutta parempi kuin ei mitään. Ja älkää tehkö tätä näin kuin minä teen. Se on minun vinkkini nyt sitten tähän.
Tää on käytännössä ihan syvältä, kun täällä on hirveästi puutavaraa, hyödyllistä puutavaraa ja muuta, mitä ei halua heittää pois, mutta kun ei sillä ole mitään varastotilaakaan ja tämä on nyt oikeastaan ainoa paikka, missä se voi säilyä, niin tuolla on nyt sitten reunalla hirveästi tuota puutavaraa. Siellä on onneksi paksumpi eristyskerros jo valmiiksi. Et nyt täytyy saada tämä reuna tästä, jos siitä nyt videolla näkyy. Mä en tiedä, täällä on varmaan pölyäkin niin paljon, että siinä linssi edessä lumisadetta vaan, mutta koitetaan saada tosiaan tää alue tästä eristettyä ja sitten voi vähän tavaraa liikuttaa taas tähän takaisin. Nanahtaa tilat, ei voi mitään. Olisi hienoa, jos olisi joku ulkorakennus semmonen isompi tuossa pihassa, niin voisi säilyä kaiken sinne, mutta kun sitä ei oo, niin se on oltava täällä sitten. Ja tällä puolellahan on tuossa nyt sitten sama juttu kuin tuolla toisella sivulla, eli eriste pitäisi saada aika lailla tälle tasalle. Eli tässä on tommonen 5–10 senttiä, mitä tarvitsee täyttää. Tää on tosi vaatimaton tällä hetkellä tää eristyskerros ihan millä tahansa mittapuulla. Että vaikka sen saisi tähän asti, niin siinä voisi siltikin olla joku 10 senttiä melkein lisää, mutta se on jo paljon, jos se saadaan nyt tälle tasalle. Että kyllähän tämä niin nyt pitäisi ihan ratkaisevasti muuttua tämä lämmön eristävyys tässä tupakeittiön puolella. Se on ihan fakta. Ja aika mukavasti tämä menee nyt tämmöiseksi hötöksi sitten tämä tuolla vispilällä, että ei ole oikeastaan juuri paakkuja ja tosi riittosaa tavaraa tuommoinen yksisäkillinen. Yllätyin ihan siitä, että kun mietin, että saako sillä 6 säkillä mitään aikaiseksi. Mutta kyllähän sillä tekee vaikka mitään nyt tämmöisessä pienessä lisäeristysoperaatiossa.
tähän kohtaan on pistänyt ihan Ecovilla-levyä sen takia, että sen alla on semmoinen alue, mistä todennäköisesti poistat vielä vanhan purun. Se on tuolta seinältä semmoinen tuo rakenne, että jos se nyt täyttää eristeellä, niin ne ravisee alas sitten siinä kohtaa, kun tuota kuistia tuosta jatkaa. Mutta nyt kun siinä on levy, niin se levy pysyy kyllä, se ei sitten varise alas. Ja sitten kun kuistin puoli on siltä osin valmista, voi alkaa eristää, niin kaivaa tuon tuosta auki ja sitten täyttää sen samalla, kun täyttää sitten tuon kuistin yläpohjan eristeet. Mutta tämän alueen voi tällä jo täyttää kyllä vallan mainiosti. No niin, tässä on varmaan niin puolillaan tämä palju, niin näette, että kuinka nopeasti se täyttyy, kun sitä vähän möyhentää. Ei se nyt ihan täyteen tullut, mutta kumminkin hyvä paljollinen eristettä siinä. No niin, nyt on pöly vähän laskeutunut, niin pääsee kuvaamaan tämmöistä, ei nyt lopputulosta, mutta välikatsausta, että tuo on tuosta hyvin nyt noussut tuo eristeen yläpinta. Aika ratkaiseva määrä siinä nyt on lisäeristystä. Kurkataan sitten tuonne toiselle puolelle. No niin, täälläkin on tuo eristeen pinta noussut nyt sitten aika rajusti, että pitäisi alkaa tuon lämmön pysymään hiukan paremmin nyt sitten tuolla tupakeittiön puolella. Tässä on vieläkin varaa kyllä tommoset 5 senttiä ainakin eristystä lisätä, mutta sitä kerkiää kyllä sitten tekemään siinä jatkossakin. Tää on nyt aika mukava homma, kyllä. En nyt sitten ole ihan varmaan millaista tää olisi puhallettuna, mutta aika tämmöistä ilmavaahan tämä on näinkin, ja tätä pääsee kyllä tästä vielä jälkikäsittelemään hyvin, jos siellä jotain paakkuja on, mutta mukavan olosta kyllä. Tosi tämmöistä hyvin lämpimän olosta materiaalia. Kyllä sinne varmaan kyllä ilmaa hyvin pakkautuu tänne tämän joukkoon, että on kyllä hyvä eristemateriaali varmasti tämä. Tämä on siis kyllä ihan semmoista, että tekisi mieli mennä vaan nukkumaan tuohon. On niin pehmosta ja miellyttävä olosta. Ei kutita eikä mitään. Pakko silti sanoa, että on kyllä ehkä tämä perinteisemmä seulotun kutterilastun ystävä enemmän. Tämä on miellyttävämpi. Ei pölytä niin paljon ja jotenkin sitä on mukavampi käsitellä. Se on vaan ainoa, että tämä on kyllä tosi raskas eriste sitten, jos siitä tekisi pelkästään sitä käyttäen, niin tässä pitäisi jo tehdä jonkinnäköisiä vahvistuksia melkein sitten näihin rakenteisiin. Että tämä on nyt varmaan himpun verran kevyempää kumminkin. Tai en tiedä. Kuvittelisin, että tämä on vähän kevyempää materiaalia, mutta voihan se olla yhtä raskasta sitten tämäkin. Tätä nyt oli saatavilla. Alun perin tämä piti Ecovillan puhallusvillalla sitten tehdä, mutta semmoiseen hiukan edullisempaa hintaan, kun oli tätä tarjolla, niin tuli nyt sitten hankittua. Siinä olisi nyt vielä 3 paalia jäljellä, että en tiedä. Kai ne voisi tuonne vielä sitten levitellä. Hiukan ajattelin, että pitäisikö tuohon saunarakennukseen siihen
saunatilan päälle pistää kanssa tätä, mutta ehkä täytyy katsoa sinne jotain levytavaraa, mikä on helposti poistettavissa, jos siinä jotain muutoksia vielä tekee tulevaisuudessa, mutta veikkaisin, että yksi paali tosta nyt vielä tonne menee heittämällä. Saattaa sitten jäädä 1 tai 2 jäljelle tuosta keittiön yläpohjan eristämisestä. Tässä on nyt sitten muutama päivä kulunut tuosta lisäeristämisestä ja vaikkei nyt varsinaisia talvikelejä vielä olekaan, niin aika tommonen syksyinen meininki on, että viileitä on ulkona ja kosteeta, niin täällä on ihan mukavasti nyt kyllä lämpötila pysynyt, että tässä nyt vaikka esimerkkinä, että tuo leivinuuni tuli viimeksi lämmitettyä tuossa toissapäivänä ja sitten eilen illalla pelkästään tuo porimatti tuolla olohuoneessa ja mitään muuta lämmitystä täällä ei tällä hetkellä olekaan käytössä, niin sisälämpötila on 22 astetta, voidaan se tuosta ihan kurkatakin. Eli 22 astetta on tuo sisälämpötila täällä nyt ja tuntuu, että se on aika lailla tasaisesti tuo sama koko huoneessa. Tai sanotaan, että 20 ja 22 välimaastossa pyörii. Ulkonahan sitten taas on tuo 10 astetta plussan puolella, mikä siis on todella paljon kyllä. Etenkin nyt vuoden aikaan nähden siellä on hirveän lämmin ulkona. Mutta siitä huolimatta tää lupaa kyllä ihan hyvää tuolle talven varalle, että täällä on varmaankin jonkun verran mukavammat oltavat nyt sitten ja ei tarvi ihan niin olla jatkuvasti puuhellaakan lämmittämässä. Täällä olohuoneen puolella, kun on nyt tämä Porimmatin matalin malli, niin tämähän on rajusti näihin kuutioihin alimitoitettu. Mutta nyt kun tuolla keittiössä sitten lämpö varmaan pysyy vähän paremmin, ettei se heti mene kaikki harakoille tuonne ylös, niin se todennäköisesti pääsee sitten kulkeutumaan myös tästä oven kautta tänne olohuoneen ja makkarin puolelle, niin tämä ei sitten enää joudu yksistään ylläpitämään tätä puolta. Ja sitten tuossa on ollut kovien pakkasien varalle se sähköpatteri ja tietysti myös sitten niin aikoina, kun on ollut poissa täältä, niin pitämässä ylläpitolämpöä. Mutta toivon mukaan nyt leivinuuni ja puuhellan avulla pystyy myös sitten tehokkaammin lämmittämään tätäkin puolta talosta.